täällä on näin vitun typerää vittu porukkaa. Aivan helvettiin siitä saatana. Joo, huomenta vaan, se olisi mökkivlogin päivä 7. Oisko päivä 7? Voi olla. Tulinkohan, nyt on juhannusaatto perjantai, eli tulinkohan mä perjantaina. Varmaan se on sit se viikko tässä hurahtanut. Tosiaan mökki saatiin aika hyvin maalattua eilen ja väri on erinomainen. Tänään varmaan, nyt on vähän pilvistä. Mutta sen pitäisi tuossa 3 mennessä iltapäivällä niin alkaa aurinko paistaa ja se onkin hyvä, niin saa vähän. No on tuolla näköjään toisella puolella. Idästä tulee sininen taivas, kun tuolla lännessä on aivan. Oliko se länsi tuolla? Missäs helvettiin? Mitenkäs nämä ilmansuunnat nyt menikään? En mä muista. Katsotaan nopea tosta pohjoinen. Jaa niin. Se onkin pohjoinen suoraan tuolla, etelä suoraan tuolla. Niin, eli etelästä nousee sininen taivas ja pohjoisen harso taivas, harmaa lonkero taivas poistu sinne, mistä olet tullutkin, eli todennäköisesti jostain Oulusta. Niin, pitäisi aurinko sit paistaa, niin se onkin ihan hyvä, että tuo aurinkopaneelikin pääsee vähän latailemaan noita akkuja. Eilen tuli tosiaan tää, mä en vissiin näyttänytkään tätä Garminin Striker 4. Tää on yksi varmaan halvin tällainen 2D-kaikuluotain. Ja tän asennusta olisi tänään tonne veneeseen. Tässä tuli tällaiset piuhat. Täytyy näköjään laittaa jotkut klipsit tai jotkut M8 lenkit tonne päihin, että saa sit tohon litiumakun napoihin ruuvin M8-pultin alle sitten virrat. Tai mulla on tuo haueleuat, vanhat haueleuat, mut ne on sen verran ruosteiset, kun ne on tosiaan käytetyt, niin en tiedä pitinkö niitä laittaa. Tossa on nimittäin, nää on niin ohuet piuhat, ettei tähän kyllä mitään haueleukoja kyllä. En tiedä, varmaan sellaiset lenkit vaan laitan, M8-lenkit, mulla on tuolla noit. Niin. Tässä on se kaikuanturi sitten. Tää tulee sitten veneen pohjan tuntumaan ja vaakatasoa pitäisi laittaa. Ja ongelmahan tässä on se, että aika vaikea toi soutuvene, kun on ton muotoinen, se on suippokeulainen, suippoperäinen, levenee keskeltä ja laidat on aika tälleen niinku vinot, niin mä en oikein tiedä, miten mä sen siihen saan niinku järkevästi suoraan, kun se pitäisi olla veneen pohjan korkeudessa, tietenkin suorassa linjassa, että se anturin pohja on suorassa, että se anturoi suoraan alaspäin. Se on sitten perseestä, jos se vinossa anturoi vinoon, niin se ei oikein sitten toimi, kun se on sitten ihan perseestä, mutta täytyy nyt katsoa, miten mä sen saan. Oisko tossa sen verran pystyssä noin laidat kuitenkin, en tiedä. Jotain puupalikkaahan sinne sit pitäisi laittaa sellaista lovettua puupalikkaa. No arvatkaa, onko mulla nyt mitään lovettua puupalikkaa ja sellaista nyt on aika vaikea alkaa ehkä tekemäänkään näillä välineillä, mitä tää nyt on saatavilla. Katsotaan, miten se onnistuu tosiaan. Pitäis vähän tätä taloakin vielä tänään mökkiä, tänään vielä maalailla, varmaan ton päätyseinän maalailen tänään ainakin. Ja en tiedä jaksaako sitten ihan pitkää sivua tänään. Ei välttämättä jaksa maalata. Jos tänään nyt on varaston mettän puoleen sen päädyn sais maalattua tai sitten tän pitkän päädyn. Ehkä tän pitkän, en tiedä, nyt on juhannusaattokin, niin jotenkin niinku olen sitä mieltä, että juhannusaatto nyt voisi olla ehkä vähän rennompi päivä, mutta toisaalta eipä tässä nyt ole mitään muutakaan tekemistä, että en mä nyt rupea mitään
juhannuksia mitenkään juhlistamaan sen erikoisemmin, että ei minua kiinnosta mitkään hilavitkutin hulabalo pimpelipom. Se on saatana keskikesän juhla ja sitä kukin juhlii tyylillänsä ja jokainen tyyli on oikea juuri itselleen. Ja itse tykkään mieluummin mennä tuohon uistelemaan ja katsella sitä, nauttia siitä keskikesän auringonlaskusta ja hiljaisuudesta eikä mitään hulabaloota. Ja näin sitä on ilmeisesti vanhaksi tullut, kun ennen sitä piti päästä ehdottomasti juhannusfestareille. Muistan silloin nuorempaan, niin oli niinku 2 vaihtoehtoa. Ja se tuntuu, että se on niinku kaikilla sama, että joko se on mökkijuhannus tai se on festarijuhannus. Oli ne 2 vaihtoehtoa, festarijuhannus tai mökkijuhannus. No niin, nyt tuli muuten aurinko esiin. Tältä aamulta ensimmäisen kerran. Ai että. Heti mieli kirkastui, heti tuli parempi fiilis. Nyt en kyllä muista, että mainitsinkohan mä eilen tästä, että voi olla, että mainitsin, voi olla, että en maininnut. Mutta kävin ostamassa eilen retkisuihkun, letkua ja juttua. Ladattava retkisuihku. Tästä tuli oma laturisa. Ei tietenkään USB-C:tä voinut olla, vaan tässä on tällainen oma pyöreäpäinen laturi, jos se nyt siitä näkyy. Tossa tällainen pyöreäpäinen. Niin. Kaikki pitäisi olla nykyään USB-C:tä. Ihan kaikki pitäisi olla USB-C:tä, piste. Ei mitään muuta, mutta tämähän nyt onkin varmaan aika vanhaa mallia, että tää ei mikään niinku uutuus viime vuoden suunnittelua ole, että on varmaan suunniteltu jo 20 vuotta sitten ja tätä myyvää edelleen samaa mallia. Mutta puuilosta 14,90 ei ole hinnalla pilattu. Ja myyjä siinä kassalla sanoi, että tässä on takuukuitti, jonkun verran on tuotteita palautettu, monet ostaa 2 ja toinen toimii ja toinen ei. Ja sitten se, mikä ei toimi, niin palautetaan. Niin mä olin silleen, että okei, että tää on niin paska, että 2 ostaa, niin toinen toimii ja toinen ei. Eli ihan myyjä niinku haukkui sen siinä ihan suoraan kassalle ihan paskaksi. Niinku, että saattaa toimia, saattaa olla, ettei toimi. Et kansi säilyttää takuukuitti. Mutta on se kyllä siis hyvä, että sanoo niinku suoraan, että okei, että nämä on niinku paskoja, että testaa, että toimiiko ja palauta, jos se ei toimi. Että en tiedä, miten vesi tästä tulee. Luulisin, että se tulee norona. Aamun aivopieru siitä. En tiedä. Nyt saa saunaa, kun tekee ämpäriin valmista vettä, lämmintä vettä ämpäriin. Toi vaan upotetaan ämpäriin ja mä en tiedä, oliko tässä joku, tässä on vissiin niinku, joo, tossa on vissiin niinku toi on-off kytkin, käännetään noin ja noin. Luulisin, en mä tiedä. Mikä? Tossa on poweri-nappula. Joo, mikähän, mä en tiedä mikä toi, no, täytyy alkaa tutkimaan. Huomenta vaan. Olisiko se mökkivlogin day 8, eli päivä 8 taitaisi olla, jos mä nyt on pysynyt yhtään laskuissa mukana. No mikäs se siinä? On ollut railakkaat juhannukset. Niilolla. Miten niin Niilolla? Let me explain. Joo, kuten näkyy, ikkunaruutu rikki. Pieninä palasina. Eilen illalla
Nyt on siis sunnuntai ja eilen illalla ei tossa tyttären kanssa mentiin tonne aika pitkälle. Olisiko tästä ehkä 2 kilometriä? 1,5 kilometriä ehkä. Mentiin meinattiin lähteä tonne selälle, toiselle selälle, tosta salmen läpi tonne toiselle selälle uistelemaan siinä ilta 10-11 aikaa, kun alkoi vähän tyyntymään. Ei me ole kauaa tosta saaresta kun lähettiin ja mentiin, vartti 20 minuuttia ehkä ehdittiin siinä uistella. Ja mä olin jättänyt Niilon tänne tupaan, lukkojen taakse. Nyt se siellä niin viihtyy. Niilollahan on vähän eroahdistusta. Vähän. No mentiin tonne ja oltiin tuolla selällä ja yhtäkkiä mä kuulen että Niilo haukkuu. Niinku yksi sellainen kova haukahdus. Mä kuulin, että se oli sellainen niinku eroahdistushaukahdus. Niilolla on tietysti koirilla on erilaisia haukahduksia, on vahti haukkuu ja sitten kun Niilos on ajokoiraa 4, niin silloin myös toi ajohaukku, kun se jahtaa jotain kissaa tai jotain, niin se on sellaista jännää uikuttavaa ujellusta. Sitten on eroahdistus, sellainen hätääntynyt, vittuuntunut haukku. Kuulin ihan selkeästi, että nyt on eroahdistushaukku, yksi haukahdus. Mä sanoin mun tyttärelle, että toi haukku kuuluu nyt niin selkeästi, että se tuli ulkoa. Se ei tullut tuvan sisästä, koska tuvan sisässä se ei kuuluisi tonne. Ja sit samalla mietin, että mä jätin koiran lukkojen taakse ja jos haukku kuuluu ulkoonta, niin nyt on jotain pahasti vialla. Ja aloin siis sit jo kelailemaan virveli ylös ja toiselle kädelle kattelin sit, tai pistin ton valvontakamera, onneksi on toi Reolinkin valvontakamera, niin etäohjaus. Käänsin ton kameran tosta tähän kuistille. Kenenkäs pää se sieltä kuikuilee ikkunaruudun läpi. Zoomasin vähän lähemmäs kuvaa. Näin noin lasin sirpaleet tossa pöydällä ja mä olin silleen, että ei saatana, se on hajottanut ikkunaruudun. Tietysti tassulla yrittänyt kaapia, kun se välillä se on ihan ok olla yksin, se on ihan rauhallisesti eikä mitään ongelmaa, mutta välillä joku hermopinne on vinossa sen verran, että kun lähtee, niin se jää se eroahdistus päälle. Ja nyt oli sellainen kerta ja se raapii monesti oven tot nurkkaan, mistä ovi aukeaa, niin se niin yrittää tehdä itselleen reittiä sieltä. Muutamia kynnenjälkiä tossa on tossa oven pielessä. Niin se on varmaan kaapinut sitten tot ikkunaakin ja sitten tällaiset vanhat ikkunat, noihan helähtää ihan pienestä palasiksi, ettei se kovaa tarvikaan. No mä siinä mietin sit, heti käännyttiin sitten ja kaasupohjaa ja suoraan tänne näin. Niin kovaa kuin sähköperämoottorilla pääsee, ei kovinkaan kovaa. Ja mä sit huutelin, kun tossa on toi puhejuttu, että mä kuulen, siinä on kaiutin ja mikrofoni. Eli mä kuulen, mitä täällä ympärillä tapahtuu ja mä voin myös puhua tohon. Ja se kuuluu aika kovaa toi niinku kaiuttimesta tulee aika kovaa toi ääni. Niin huutelin sitten Niilolle, että me oma paikalle ja sit kun se kuikuili tästä ikkunasta, niin mä huusin, että alas siitä ja tälleen näin. Se aina hetkeksi niinku rauhoittu, mut sit se itku ja haukku jatku. Mä siinä huutelin sen aikaa, kun tänne päin ajeltiin. Ja mietin vaan, että kuinkahan paljon siellä on verta joka paikassa, että onko Valtimo. No en mä tiedä, jos Valtimo olisi mennyt, niin se ei kyllä paljon enää uikuttelisi siellä, että se olisi kyllä kuivunut se koira sinne. Tultiin tänne, niin pikkusen oli verta tos noin ja ikkuna tos lasinsiruissa ja niillä on tassu sitten tosta nilkan kohdalta auki aika pahan näköisesti, mutta ei se ollut hirveästi vuotanut eikä se niinku vuotanut, että tietysti se märki verta pikkusen, mutta ei silleen niinku mitenkään vuotamalla vuotanut onneksi, että ei siinä mitään. Lähdettiin sitten tuohon siskon mökille vähän matkan päähän ja desinfiointiainetta sieltä sitten ja vähän tuollaista sideharsoa, niin saatiin se sitten. Tällainen nyt täytyy tuolta katsoa vanhaa ikkunaa tohon noin ja pistää pala ikkunaa siihen nyt. Siinä on nyt vaan tällainen muovi laitettu
Kyllä sattuu ja tapahtuu. Täällä on nyt kyllä tapahtunut kaikenlaista tällä mökkireissulla itse kullekin, että välillä näin autot hajoaa ja ikkunat hajoaa ja mökkiläisiä on ollut. Täällä on nyt 8 autoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 autoa ja 10 auto tosta äsken lähti. Tosin tossa on 5 autoa meidän omia autoja nyt tällä kertaa. On ollut trafiikkia kyllä ja ei se nyt ihmekään kun juhannus on, kaikkihan tulee suomalaiset mökille juhannukseen, mutta on se kyllä kun nää ravaa niinku 5 mökkiläistä ja jokainen ravaa pari kertaa päivässä tässä rannassa, niin hakee vieraita tai palauttaa vieraita tai lähtee kauppaan tai tulee kaupasta, niin ei tässä niinku rauhassa olla yhtään, että koko aika niinku vilkui. Vähän kuin olisi jonkun toisen pihalla. Sellainen olo. Mutta onneksi tää nyt tulee loppumaan. Niin. Tossa yhden mukavan veneilijän kanssa tossa noin juttelin, niin, joka äsken tuli ja lähti kotiaan, niin kysäsin siitä uudesta venepaikasta, missä ne kävi katsomassa silloin kun meillä oli se maanmittauslaitoksen kokous tuossa tiistaina. Niin kysyin, että minkälainen paikka se oli, niin se sanoi, että tie menee perille asti ja pikkusen joutuu raivaamaan siihen veneelle niin kuin, siis sitä rantaa vähän siistimään, että pääsee vähän raivailee vaan. Ja 50 vuodessa maksuu ja vuokrahommaa. Ja sitten yksi niistä oli sanonut, että jos sen voi ostaa, niin he ostaa sen itselleen. Ja kehu sitä, että kun se on sellaisessa syvässä, pieni syvä Lahden poukama tuolla, niin se on tosi suojasa paikka. Kun tähänhän puhaltaa suoraan tuolta pohjoistuuli, niin tää on tosi huono lähteä. Tästä kun työnnät veneen tonne vesille, niin tuuli puoltaa se oot jo takas rannas ennen kuin ehtii mitään tehdä. Että sekin sanoi, että hyvä paikka se on, ei siinä mitään. Minäkin sanoin, että niin, kyllä se varmasti on hyvä paikka, että on se parempi, että se on sit. Kaikki tulee olemaan loppupeleissä tyytyväisiä. Nämäkin tulee olemaan tyytyväisempiä siihen uuteen paikkaan. Se on parempi paikka lähteä. Kyllähän se kismittää. Kismittäähän se tietysti, kun joutuu säätämään, mutta sellaista se on. Meilläkin aika paljon tässä on säätöä, kun joutuu näiden kanssa kikkailemaan. Mutta pääasia, että ne on nyt saanut hommat sovittua ja asia etenee, että veikkaan, ettei ne tämän kesän aikana, sanotaan kesä-heinä, elokuun puoleen väliin asti, tai elokuukin vielä, niin tuskin alkaa tekemään yhtään mitään liikkeitä sen eteen, että vaikka ne ehkä siellä raivaisikin sit paikkaa valmiiksi, niin mä luulen, että ne pitää veneet tässä näin silti sinne lokakuun puoleen väliin asti, missä niillä on lupa pitää nyt, että ne sit lopuksi vasta vie, ihan viimeisillään ne vie sen tonne sit uuteen paikkaan. Niin sanotusti mä luulen, että ne tekee se silleen, että lokakuun puolessa välissä ne vetää veneet ja laiturit pois. Veneet niinku talvisäilöön ja sit keväällä ne vie ne sitten tonne. Kyllähän se tulee olemaan ihmeellinen fiilis, kun itekin tottunut siihen, että tässä on ollut veneitä ja että tää on niinku ollut niin sanotusti venepaikka. Ja nyt kun se tyhjenee, lähtee nämä kaikki laiturit ja tähän tulee niinku, vähän niinku NS-uimarantaa. Tää ei ole enää venerantaa, vaan tää on niinku uimarantaa. Ja sit kun kasvillisuus pääsee vähän niinku eheytymään ja kasvamaan tästä uudestaan tänne niinku eheytyy tämä ranta. Tässä on hyvää hiekkarantaa, siis tässä on tällaista pyöreää kiveä täynnä niinku toi pohjakin ja tällaista niinku, mutta hiekkapohja kuitenkin, että hyvä rantahan tässä on. Niin en tiedä mitä mä oon yrittänyt miettiä, että mitä tähän niinku tekis. Mitä tähän tekis? Että pitäisikö tätä niinku tehdä sellaiseksi beachimäiseksi, hiekkarantamaiseksi vai pitäisikö tästä antaa kasvaa kasvillisuuden ja tekis, en mä tiedä. Mitään puita ei ainakaan kaadeta eikä mitään. Tässä olisi ehkä sellainen pienen hiekkarannan paikka. Tuolla on jo taimikkoa sen verran, että noi onkin hyvä, että noi kasvaisi noi taimikot. Voisi ehkä vähän raivata silleen, että antaisi vähän tilaa kasvaa noille
taimille, mitä tossa nyt jo on. Et vähän harventaa, että siellä olisi niinku elinvoimaa sit noille muutamille taimille. Mä en tiedä, kyllähän kai noi tosta jaksaa kasvaa niinku harventamattakin. Tää sais kasvaa ihan umpea tää pääty sais tästä kasvaakin tohon koivuun asti ihan umpea. Toi noin. Se tois vähän näkösuojaakin tuolta sitten. Tuolla on sen yksi natsimummo. Sitten se Kyrpä Jooseppi, sen natsimummon naapuri. Se, joka sen veneensä laski tästä eilen ihan pokkana. Se oli siirtänyt ton meidän trailerin, kun me oltiin toi traileri jätetty tohon tielle, ettei tästä ajeta ympäri. Että tossa on noin mökkiläisten parkit on tuolla, ne pitää autonsa tuolla, että ne ei aja meidän pihaa ympäri täällä. Niin on traileri jätetty tohon noin, tämän auton, tää on tyttären auto, niin sen auton tilalle. Niin hän oli tullut tänne, siirtänyt trailerin pois eestä, että mahtuu vittu laskemaan oman veneensä tästä meikäläisen pihasta. Heräsin aamulla ihmeellisen kolinaan ja sängyssä makoillessa sitten avasin turvakameran. Katoin, että mitäs siellä tapahtuu. Kattelin pakettiautoa, että ai jaa, ne on alkanut nostamaan veneitä jo pois, että joku on tullut hakemaan venettä ja varmaan vie sinne uuteen venepaikkaan. Laitoin vaatteet päälle ja talsin tonne ulos aamutupakalle ja ajattelin, että menen juttelemaan vaan. Ja sitten tajusinkin, että eihän tää oo kukaan näistä venepaikkalaisista. Ypektään jostain joku yleinen Miksi kolinaa saatana herätystä tuossa noin? Täh? Mitä sitten? Ei sitä siitä sano, että käsittää kaikki saatana laskemaan veneitä. Miten täällä on näin vitun typerää vittu porukkaa? Aiku helvettiin siitä, saatana. En minäkään tuu sun pihalle, vittu, että mä nyt otan vaan aina kello. No se on ihan varma, että tuu. Tänne ei tuu kukaan saatana. Mitäs se olisi mieltä vielä tullut sun pihalle, että tekee ihan omin juttuja? Ihan vaan sen takia, että ei oo huvittaa. Mikä? Niin. Ja sanottu, että meillä on ikinä tärkeää, että me tosi kerran elässä tässä käy. Joo. Eikä kolmatta kertaa. Joo. Niinku, ei mul vittu, en mä saatana vielä sanoa, että vittu, että siinä niinku näet tuolla on nuo yksityisaluekyltit vittu, että onhan tässä muitakin, voi vittu. Pitäisikö mennä sen ukkelin pihalle, että jos siellä on vieraita sillä ukkelilla käymässä. Mä sanoin, että aijaa, vittu mä tulin tänne näin, kun täällä on muitakin autoja, niin mäkin tulin. Ja tääkin on muuten vittu, kattokaa mikä tällainen betonin mörkäleen on vittu rakentanut tähän. Että saa veneen kiinni. Sitten tulee vittu joku traktorin rautapenkin valannut tonne. On kaikenlaista.
Kaikenlaista juttua. Mut kyllä tää varmaan niinku aika ihmeelliseltä tulee näyttämään sitten tää, kun tässä ei oo mitään. Ja sitten kun saa ihan omassa rauhassa oikeesti olla täällä, ei tarvii niinku miettiä, että tuleeko tänne. Sitten kun saadaan se portti rakennettua tonne, sitten kun lokakuun puoliväli koittaa ja aikaraja umpeutuu, niin sitten aluksi tulee ketju. Mä menen katsomaan, että onks tässä puita silleen. No ei oo, perkele. No, tuolla on aika kaukaan yksi koivu. Se on tämän ensimmäisen parkin. Meillä on tuo yksityisalue kyltti tossa. Sen takaan tuolla on tollain koivu. Siitä sen saa tohon koivuun. Tai sen sais tohon koivuun. Sitten se tulisi vähän vinoa, mutta ei se haittaa itse asiassa. Se olisi tosta koivusta. Toi on vielä meidän pihan puolelle. Vai onko? Nyt en tiedä. Tuolla on merkki. Merkki on tuolla ja kun ei näe toista merkkiä, missä se on. Tuolla on joku, ei oo. En mä nyt näe missä se meidän merkki on, mutta no tosta koivusta se on kyllä aika helvetin pitkä. Ketjusta tulee niin pitkä, että sen saa varmasti nostettua ihan tälleen niin kuin auton yli. En tiedä, tähän voisi joku kaivinkone kauhasis metrin kuopan tähän näin. Niin, ja sit tohon koivun kohtaa kans metrin kuoppa, niin tähän sais portin sitten ensi keväänä varmaan. En tiedä miten se ketjuhomma. Perkele, kun ei oo mitään puuta tässä. Tässä on tällainen pien koivun rimpale. Toisaalta riittäähän sekin, en mä nyt usko, että kukaan rupee koivua kaatamaan. Tonhan nyt saa ihan puukollakin pari kertaa lyö, niin tollasen ranteen paksusen. Mutta en tiedä, alkaako kukaan sitten. Mä en nyt usko, että kukaan alkaisi. En tiedä, joku betonihan tonne on upotettava. Joku betoniporsas, olisiko joku betoniporsas tossa hyvä. Joku sellainen painava betoniporsas. Siihenhän tietysti sais ketjun. Niin, voishan sit valais tohon sellaisen ison kasan betonia vaan tohon. Niin painava mötikkä, ettei sit jaksa kukaan siirtää. Ja ei tarvis mitään kuoppaakaan. Sellainen kuution kokoinen. Ostaa tollasen, tai noitahan on noita kuution vesitankkeja, niin mitkä on sellaisessa metallihäkissä. Niitä 1000 litran vesisäiliöitä. Sellaisen kun täyttää betonilla, tuo sen toho, täyttää sen betonilla, antaa kuivuu, tekee sinne kiinnityspisteet, vähän harjaterästä sinne tökkii, muutamat koukut laittaa. Ja jättää sen vesiastian betoneineen kuivumaan toho. Sitten kun se on kuivunut, niin vetelee muovit, polttaa ne muovit vaikka siitä ympäriltä helvettiin. Ja sittenhän se on tossa. Siinä on sellainen kuution köntti betonia. Voin väittää, että sitä ei ihan hevillä siinä siirrellä ja niin, laittaa toiselle puolelle samanlaisen mötikän betonia. 2 sellaista betonimötikkää. Maalaa ne jollain hymynaamalla. Sellainhan voisi olla. No, laittakaa, kommentoikaa kaikenlaisia ideoita porttiehdotuksia. Siihen voi siihen betoniin sitten porailla kaikenlaisia porttikiinnityksiä ja muita, että siihen saisi niinku ihan portinkin. Ketjuhan siihen menisi sit hyvin niitten väliin. Se ei ole sit kun tien levyinen, niin sitä ketjuukaan ei pysty hirveästi niinku nostelemaan, kun siinä ei ole niin paljon sitä pituutta. Se voisi olla. Mökkiikin vähän eilen maalailin, mutta toi yläosa on vielä
maalaamatta täältä metsänpuoleisen seinustalta ja sitten tää aurinkopaneeliseinä, pitkä seinä on myöskin tohon puoleen väliin suunnilleen. Eilen jaksoin maalailla, että toi aurinkopaneelin kohta, pitäisi toi aurinkopaneeli irrottaa tosta noin ja saa sit maalattua. Mutta semmonen se nyt on. Semmonen se jää nyt tommoseksi nyt toistaiseksi. Mä tästä lähdetään huomenna kun saan kyydin, niin mä en tiedä mitä mä tän Mersu-hommankaan nyt teen, kun se sittu tohon noin, niin ajanko mä sitä vai otanko mä sen trailerin, koitanko onneani ajamalla sen apulaitehiinan kanssa vai mitä mä nyt sitten teen, mutta katsotaan nyt huomenna sitten. Vai jätänkö auton tohon ja lainaan kaverille sit autoa, että pääsen tänne mökille uudestaan sit. Mä ajattelin, että mä en oo montaa päivää poissa täältä, mä käyn Sofian luona ja muutaman päivän on siinä ja sit tuun takas tänne mökille. Katsoo vähän säitä, että onko sadepäiviä. Jos on sadepäiviä, niin en tuu, mut sit kun tulee pitempiä poutajaksoja ja tälleen, niin mä kyllä tuun pikimmiten niin sanotusti takaisin, että mä haluun tulla vähän uistelee ja pitää toi mökki maalata loppuun ja muutenkin tää on vähän ärsyttävää, kun tää juhannusliikenne nyt tässä mökkipihassa, niin sais olla vittu rauhas hetken saatana. Tässä koko aika vittu kattoo noit pässejä vittu tossa noin. Joo, tällaista tää on. Mutta mä en tiedä mitä tässä nyt tänään ei tapahdu kyllä yhtään mitään. On vähän sellainen hiostava keli ja ukkos vähän lupaillut näin poispäin, niin mä luulen, että tänään en tee mitään. Et keittelen perunat tossa kohta ja syön silliä ja rapusilliä, nami. Ja ehkä käyn kaupassa ostaa tupakkaa ja näin. Ja sit toi ikkuna pitää korjata ja semmoista, mitään sen kummempaa tässä nyt tänään tuu tapahtumaan. Mut se mikä on varmaa on se, että nyt mä menen aamupaskalle. Jossain menee vene. Ääni kuuluu. Mukavan tyyni järvi viimeinäänkin. Aika tuulinen on ollut juhannuksen aika. Tulin tossa äsken kalasta. Kävin tossa ihan tossa vieressä, siinä on Turo, eli siis risukkoa upotettu kaloille semmoiseksi kutupaikaksi ja hengailumestaksi. On muuten hyvää tää uusi Coca-Colan kirsikka. Testatkaa. Ei oo sokeriton. Joo, tuli hauki. Ihan soutaen tossa niinku varmaan 50 metriäkään tonne rantaa pitkin, niin se on ihan rannas. Niin siitä tarttu hauki kiinni ja totta kai se meni ihan solmuun sinne oksien, sen Turon sinne oksistoon. Sain mä sen sieltä sit. Jiki kyllä, mun uusi hyvä salakka jiki. Sellainen realistinen jiki, se kyllä meni katki. Aika riakaleeksi veti. Se on ikävä, kun ei haluis haukea, mutta haukea sieltä vaan silti tulee. Mut tänään tuli mikä helvetti se on? Sorva. Siis sorva, iso sorva, joku 1,5 kiloinen sorva. Tosta tuli tosiaan hauki. Punnitsin sen nyt kun mulla on se puntari. Siitä nyt ei oo paljon jäljellä kun mä teen fileet. Kovin hyvät fileet nyt ei tullut, mutta ihan tarpeeksi hyvä. Vähän meni toi peräosa. Haukkas vähän. Mutta siinä on hauki. Jämät on siinä, pitää kohta viedä tonne kompostiin tai johonkin roskikseen. Laitoin Maldonin savusuolaa taas ja jääkaappiin ja onhan se nyt sitten taas paistettava. Että oisin päästänyt kyllä nyt tällä kertaa vapaaksi, kun mä en sitä haukea varsinaisesti halua, mutta aina sit vaan tulee, minkäs teet. Se oli se, uistin oli niin siellä, tai siis jigi, se oli niin siellä syvässä, että
se olisi mennyt niin härskiksi se homma, että saada sitä ehjänä ja elävänä sieltä. Niin. Mutta jatkossa kuitenkin niin yritän olla ottamatta haukia. Mä en siitä hauesta välitä niinku yhtään, että ihan paukku. En välitä hauesta niinku ruokakalana ollenkaan. Onhan senkaan kiva tapella tuolla järvellä, kun pistää hanttia kivasti, mutta kun mulla ei ole mitään haukiperukkeita, mä en tykkää käyttää, kun mä en niinku haukea kalasta, vaan mä yritän ahvenia ja taimenta ja siikaakin, jos tulis, niin en mä sit. Mut kun sit haukea sit vaan aina tulee, niin onneksi nyt ei oo siimat katkennut vielä, mutta se on vähän silleen ikävää, että siialle pitää olla ihan minikokoisia 3 sentin vaappuja, joku seniori esimerkiksi tai joku. Niin. Mutta enpä mä kyllä tiedä tästä hirveästi noita siikapaikkoikaan kyllä, mutta pilkillähän sitä tulisi ja mato-ongeli ja pohjaongeli jollain matojutuilla ja toukilla ja tollasilla voisi saada siikaa vähän helpommin, mutta kyllä sitä vissiin tollasilla pikku 3 sentin vaapuillakin saa ja ehkä jigeillä kans. Joo, mutta mulla on tässä tosiaan niin laitoin tossa saunan lämpiämään ja vesipadassa on tulet kans ja sit mulla on toi suihku, kun mä latasin sen tänään ja kun testasin tossa, niin kyllä se toimii ainakin, että ei tarvitse palauttaa, niin täytyy joku naula tohon nykästä. No tossa onkin näköjään naula. Tää on vähän huono paikka vaan nyt tässä näin, kun tässä on tää penkki ja mä meinasin vähän tätä kohtaa tässä meinasin. Tää olisi niinku tässä, mutta katsotaan nyt mihin mä tonne. Tohon pitäisi joku naula laittaa sitten. On muuten sytytyspalat on sitten kätevä juttu. En rupea taistelemaan ja repimään jotain tuohta. Kun laittaa yhden sytytyspalan, niin se on sillä selvä se homma. Ei tarvi mitään kikkailla ja hermoilla. Mulla täällä soi järviradio. Joo, Niilonkin haava on laitettiin vähän mehiläisvahaa. Putsattiin ja laitettiin mehiläisvahaa ja paperituppo, jossa oli myös mehiläisvahaa, että se ei tartu siihen haavaan. Ja sitten sellainen uusi sideharso siihen, niin se on hyvä. Niilokin on ollut kävellyt tänään jo huomattavasti paremmin, mut on se edelleen tuolla masentuneena edelleen. Meillä on täällä tää Supersuitsan takapaksi auki ja ihan sen takia, koska tää retkiniilo täällä on lähes retkelle jo. Niin tollanen uusi punainen sideharso. Joo, siellä se on ollut koko päivän. Mut olkoon siellä jos tykkää. Mä kävin tosiaan tässä soutelemaan ihan 20 metrin päästä. Tässä näin, niin niillä oli vapaana tässä pihalla. Kävin tuossa laiturilla katsomassa ja sit meni takas autoon, että kun näki, että mä oon tossa kuitenkin ihan vieressä, niin uusi ikkunakin saatiin siihen, uusi ikkunaruutu. Leikattiin lasileikkurilla ja se on vähän paskanen. Ois voinut tietysti putsata, mut onpahan autenttinen. Nyt se vene menee takas. Se vei jotkut sinne. Juhannuksen viettäjät lähtee kotiin. She only promises, she just wants the truth. She brings the calm just like a quiet prayer fills the room. Kisses like Sunday,
Fights like Friday night, and I'd go to hell and back just to hold her tight. She slips right through my hands and shows up like nothing's changed. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. It kills me every time. She don't belong to anyone. Yksi pesällin ja se on jo lämmin, niinku suihkulämmin jo toi vesi, vaikka toi on varmaan 100 litran tankki. Dancing like no one's watching, barefoot spinning round. A firecracker 4th of July, she's moving at the speed of sound. She makes it look so easy as she walks away. Can't help but wonder what will make her stay. She slips right through my hands. Wonder if she'll ever change. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. Oh, it kills me every time. Yeah, she don't belong to anyone. She's a little bit mine. Yeah, a little bit mine. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her